Hiljaisuus. Myrsky ennen ensimmäistä sanaa. Myin unelmii tähtimerkit avomin kattein. Ei ollut hämäystä, ei kieroa kättä. 2 vuoden AMGt ja asiakkaat lähti hymyillen pois. Silti hovi sanoi, liian kova hinta. Hovi sanoi yli hintaa, vaikka myin alle markkinan. Ja nyt valtio vie sen mitä elämä rakensi. Yli 200 000 syyllisyyttä, joita kukaan ei tuntenut. Ostajat oli tyytyväisiä ja silti mä maksan. Nyt istun aikaa 2,5 vuotta. Yritys loppu kuin seinää. Hiljaisuus vastaa mulle vain. Onneksi selviään puolikkaalla, mut mitä jäi jäljelle musta? Hovi sanoi yli hintaa, vaikka kaikki oli avointa. Nyt valtio vie mun nimen, työn ja tarinan. Yli 200 000 syyllisyyttä, joita kukaan ei kantanut. Ostajat oli tyytyväisiä ja silti mä maksan. Jos joskus joku kuulee tän laulun ilman nimeni painoa, ehkä se ymmärtää. Mä en ollut rikos, vaan varjo oikeuden. Yli hintaa, taivaan hinta siitä, että uskoi reiluuteen. Ja vielä jos